Suomi-poika. Otetaan BP:stä maksu. Ja kaveri potittaa. Mä koppaan tän flopin. Turni on nelonen, mä tuun koppaa turni, se barreloi sen todennäköisesti aina. Ja potti. Tää nyt haisee niin koijaukselta, mutta jos se riverin potittaa, niin sit mä varmaan uskon. Mut kaveri luovutti riveriä, voitettiin. Ja siellä oli se rouva vitone. Turnin potitus mun mielestä ehkä vähän huono. No. Toisaalta kun mä lähden flopilla esittää vetoa alireppaan kättä, niin totta kai siellä, mutta betsizingista en nyt oikeastaan tykkää. MTT on osuudet esiin. Ei taida tällä hetkellä yhtään virallistettua osuutta. Mietin, että mikä on suomalainen sana confirmed, vahvistettua osuutta. Nämä on mukavia, että ensimmäiseen käteen tehdään Santun mielestä ehkä paistikas maksu, cooldowni. Saadaan hyvä dynamiikka luotua heti. Kuten nähdään, niin tämä TIV-BB-tiatti on molemmissa pöydissä. Matthew 91 on lähes joka pöydässä. Sysimetsä on erikoinen kaveri, se oli myös PLO-10 pelaamassa. Onko tosiaan 10? Hyvin erikoista. PLO-50 ja PLO-10 sekaisin. En tiedä millä perusteella se noin pöydät ettiin. Katsotaan, onko tämä samoin pelaajia. Jotenkin erikoista, että kolmea eri panostasoa pelaa. Omppu käteen sitten spin call olisi ehkä hyvä. Mä tosin mä en tiedä, olisiko noissa spin and callissa niin ompussa isompi varianssi kuin teksussa, koska aika flippaamistahan se on silti. Et me ehkä joku kolikolla heitettäis voittaja. Et se, että heitetäänkö sitä kahdella vai neljällä kolikolla, niin en osaa sanoa, onko eroa. Aanimet, sä varmaan osaa dumaa tästä saman tien. Mut omaan turnauksen, tietysti sitten kun me pelataan, niin vaikka bustattaisiin joka turnauksessa ensimmäisen kenttä, niin pari tuntia hitää höpötellä kuitenkin. Ja siinä ei ole actionia niin hektisesti, että kun heittäisiin jutella, niin jutellaan sitten MTT-perjantaina enemmän siitä omaa turnausten luonteesta. Sehän on mielenkiintoinen maailma, että onko siinä varianssia enemmän kuin normiturnauksissa, jos on, niin miksi on. Yms. Code 11, Reku. Sir Daddy, Reku. Katos. Pitäisikö meidän täällä reissata vai maksaa? Jätkillä blokataan kivasti mahdollisia suoria, ja jos jätkä tulee, niin voidaan saada ihan hyväkin value. Otetaan maksu. Et toki sitten, jos pöytään tulee joku 6-7, vaikka 9, niin onhan se veemäinen, mutta en tiedä, haluanko tuossa nyt puskeekaan. Kaumi jotenkin haisee kympiltä. Ja siellä oli se kymppi ja sain sen täyskäinen turnista. Niin se oli aika lailla sitä, mitä mä odotin usein näkeväni, että kun se maksaa tuon flopin ja turnissa lyö, niin siellä ei, se on reaali aina. Ja silloin ne on ne tripsit. Jos mun itse olisi ollut S-kymppi, niin olisin varmaan jopa flopilla jo reissannut. Mutta nyt siellä oli toisaan. Hävittiin käytännössä minimit, kun ei lähdetty keulimaan. Joo, 7. päivä on deadline. Että riippuu vähän, millä siirtää. Että jos pankkisiirtoja havittelee, niin sitten deadline tulee vähän
aikaisemmin. Jännä juttu, että tää kaveri ei Riverissä valueen petannut. Mä oisin ite betfoudannut. Jos se olisi betsannut puolipotti, niin mä kaikilla tripseillä maksan tän. Ja kun sitä ainoa, mikä se hävi on se AT, niin turhaa se ottaa noin varovaisen linjan. Jaumi haiskahtaa vähän semmoiselta pelurilta, jota me saatettais rahaa saada. Tosin tässä kädessä me ei tulla sitä saamaan. Luultavasti se betsaa riverin ja me foudataan. Niinhän siinä kävi. Myös se, miksi se rahoitus avattiin ajoissa, on se, että me nähdään ensinnäkin A, päästäänkö me järjestämään sitä. Ja jos päästään, niin pystytään vähän hahmottelemaan, millaista settiä me pistetään kasaan. Et jos se deadline on torstai-iltana, niin se on innoittava sitten perjantaina. Jos vielä sattuu työpäivä, ettei ole hirveästi päivän aikana aikaa, niin just ennen valmennuksen alkaa ruveta miettimään, mitä pelantaa, kun saitteja on se 5-6, mistä raavitaan kasaan se setti. Ja rahan siirrossa menee aikaa, kun ruvetaan depoomaan saitteja, mihin ei ole 2 vuoteen pantu rahaa, niin sitä ei koskaan tiedä, mitä siinä tapahtuu. Nyt 5 pöytää, niin meillä on käytännössä koko meidän tämän illan rooli pöydissä kiinni. Et nyt jos kaikessa hävitää pino, niin tämä loppuu melkein siihen. En mitenkään yritä jinksata, mutta katsotaan. Niin tää me voitettiin vähän, tää me hävittiin vähän. Ollaan käytännössä siinä tilanteessa, että kun se yksi pini flipataan, niin jos tulee tukkaa, niin hypätään PO10. Mitäs helmettiä? Täällä Fulltiltin softa aukesi. Pitäköhän mä painoin? Onks täällä suoraan linkkiä Fulltiltiin jossain? En tiedä. No, smack you, pannaan nää nyt. Reku tarralla suoraan, niin löytyypä halompusta nopeammin. Näinä tää ruskee väri on merkki siitä, että näitä vastaan niin me ei hirveesti tulla voittamaan. Et välillä voitetaan, välillä hävitään, mutta se meidän etke ei ole niin iso, että meidän kannattaisi hakeutua näiden seuraa. Kun taas näitä vihreitä vastaan, meillä on etkeä huomattavasti enemmän. Niin vaikka nämä on vähän erilaisia rekuja, kaikki 3, niin tämä on mun mielestä hyvä merkki, että sitten kun ruvetaan pöytää etsiä, niin esim. Tämmöinen pöytä, 2 rekuja, 2 jonossa, mennään tähän jonoon, niin siinä vaikka me päästään, niin siellä on pöydässä vähintään 4 rekua. Niin niihin on ihan turha lähteä mukaan, jos valittavana on parempia pöytiä. Santtu on VPIP82. Haiskahtaa mukavalta kaverilta. Kolmospöydässä pikku DS-jono, mutta on 5 kätistä, niin mä avaan tämän. Ei ole hirveä virhe avata, mutta varsinko jos täällä takana on maksuherkkää kaveri, niin tää ei ole multiway-potissa yhtään mukava käsi. Tää on niin usein dominoitu
värien ja suorien ja muiden suhteen. Et huppipotissa tämä on hyvä käsi, multiway-potissa aika huono. Osutaan wrappiin, nappiin ja näitä kreikkalaisia vastaan valutetaan aina kun osutaan. Mutta sitten kun se maksaa, niin homma muuttuu siihen, että nyt otetaan ilmainen riveri. Ja 78 kertaa showdownissa voittanut. Mun melkeinpä pitää toi river lyödä. No siellä on suora, niin se maksaa sen, mutta jos sillä on pelkkä väriveto, niin saadaan se pakkaa, jos sillä on kun pari siitä kiinni. Nelospäivässä kaumi kolme pettaa, toki me otetaan buttonilta kiinni ja sitten floppiin kipataan. Ei lähdetään levelöimään turhaa. Täällä kolmospöydässä siinä kädessä ongelma on se, että riverillä me ei juurikaan piitata sitä. Ja se flopin väriveto menee ohi. Niin mun mielestä on ihan hyvä lyödä toi riveri. Kuitenkin on kippi osuttaa. Me lyötiin vähän yli puoli pottia, että se riittää, että se sen kerran kolmesta onnistuu. Nelosessa nutsit. Ei muuta kuin hyödään vaan, kun kerran on hyvä käsi. Ja harvinainen tapaus, river ei täytä väriä, ei täytä isompaa suoraa, eikä parita pöytää. Mun mielestä lyödään edelleen isosti. Vihulla on bluffcatcher tai ilmaa, jolloin sen rangi on tavallaan hyvin polarisoitunut. Siinä ei hirveästi pitäisi olla mitään rattaita siellä rangessa. No. Se makso flopin täydellä ilman. No oli siellä kutari. Me annetaan siellä vihreä siitä, että se vetää kutaria ja riverissä maksaa valuen. Täällä kolmosessa itse asiassa olisi voinut flopin puskeen, meni ohi. Ainoastaan me hävitään, no S3 tietysti, sillä me hävitään myös, mutta kun me blokataan kolmosta kuin tuosta nelosta, niin minulla ei hirveästi pitäisi rattaita olla rannessa, että siellä on ne S-pari ja sitten pelkät S-t. Ja vaikka se on pelkkä S, semmoisen open-enderi, toki minulla oli nyt aika täsmäosuma, rattaat ja värinveto. Niin pieni kolme pettiä, että otetaan kiinni. Ja vihulla alle puoli pottia. Meillä on aika vähän hyviä kortteja, niin mä pistän tämän itse asiassa pakkaan. Ja tää pöytä meni sitten aika huonoksi. Ainoa paistikin lähti pois. Mä vaihan sen täältä toiseen pöytään. Otetaan suora action, niin meillä on S, mitä me ollaan avattu, preflop. Ja vihu donkkaa tosi pienesti. Tää on joko heikko käsi, tai sit se yrittää indusoida meitä, niin otetaan maksu vaan, katsotaan miten käsi kehittyy. Kutona on meille hyvä kortti. Olettaisin, että vihu barreloi tän turnin. Ja
Ja näin pieni petsi Riverillä, niin otetaan se kiinni ja katsotaan, mitä siellä on. Ja siellä oli jätkä seiska. Eli Vihuhan oli meitä edellä Flopilla, mutta turnissa veti sitten jo tosi ohutta. Sivupöydässä valutellaan suoraa väripöytään, no onpa erikoinen spotti. Tää haiskahtaa blokkeribuffin, mutta kun Vihu on 56-11, niin ei voi luottaa siihen, että se olisi, jos se on se reku, niin mä olisin maksanut. Floppi menee sökönä, turni menee sökönä, eli tää buttoni sököttää turnin viimeisenä, niin tää haiskahtaa, että siellä ei ole väriä. Väriä juuri koskaan, mutta kun se on 56-11, 10 käden jälkeen, niin ei oikein osaa sanoa, että onko se paisti vai kala. Ja Riverissä reissä tää haiskahtaa niin blokkeribuffilta kuin vaan voi olla, mutta kun ei... Ei voi sanoa, niin mä kippaan kun ei tietoa, mutta jos tää olisi joku reku, niin olisin ehdottomasti maksanut. Mutta jos se on oikeasti 56-11, saattaa hyvinkin nuttivärin pelata noin. Kolmosessa nutsit. Meillä on myös rattaa, meillä on myös värin veto. Vihusta ei ole mitään tietoa, niin ei ole mitään syytä poikata peruslainista, mikä on bet. Kreikan poika, VPIP 33, pieni otanta. Jos teillä on jotain, tai kun teillä on kommentoitavaa käsistä, niin sanokaa aina pöydän numero ja mitkä oli heron käsi. Sitten kun mä täältä replayerista sitä rupean etsimään, niin se löytyy. Mielelläni kommentoin käsiä. Että kysytään vaan, niin enemmän kuin mielelläni kaivan niitä tuolta historiasta. Ja sitten ihmetellään. Kolmosessa flopataan nutsit. Kuiva pöytä, harvoin saada actionia, ellei Vihu lähde buffaamaan. Ja nyt ei oikein tiedä, että miten tältä saataisiin valuenta. Lyödään pienesti, katsotaan saadaanko se sekoomaan. Jos se on aggressiivinen, aktiivinen Vihu, niin sitä harmittaa kipata tuohon. Ei tiedetä, pelaako vaan yhtä pöytää. Vihu donkkaan pomputti, ainoa mitä me hävitään on ässät. Ja meillä on yksi ässä kädessä, niin mä, on, toki me hävitään kaseille. Onpa mielenkiintoinen spotti, me saadaan valuet ässä kasilta, kolmosparilta. Mut me hävitään kasiparille, ässä parille. On siellä enemmän valuekäsiä, niin mä reissaan tän. Ja jos Vihu tulee kylkeen, niin sit oksettaa. Nyt tää on se hetki, kun mä oksennan. Oh. Lähinnä kysymys, että voinko mä kipata Vihua VPIP 73?
Me lyötiin floppi, lyötiin torni, reissattiin river. En mä pysty kippaamaan. Kasiparihan ne siellä on. Jos viho olisi vähän nitimpi, niin olisin foldannut. Mutta kyllä nyt oli sen verran lähellä, että otin maksun. Viusattaisi kuitenkin S8 pelata näin. K8 ehkä. Mut tosi aggressiivinen. Saattaa ylin pelata käsiään. Et toki ainoa, millä tämä make sense, on S-pari, 8-pari. Ja meinasin tässä sankarifoldin, mutta sitten 10-40 potti. Et kerran neljästä siellä on se huonompi käsi, se riittää. Vaikka periaatteessa se valueran, niin meidän ei pitäisi biitata mitään, mutta kun on realistinen mainit, että se ylipelaa pienemmän täyskäden. Mutta niin kuin nähtiin, niin lähellä oli se foldi ja tällä kertaa se olisi kannattanut. Miksi Reku tsekkaisi turni ja reissaisi Riverilla blokkeribluffilla? No ongelma on siinä, että jos se turnilla betsaa blokkeribluffilla, niin värit maksaa ja Riverilla värit maksaa. Et se ei saa kippiosuutta, jos se vaan itsellä, mutta kun se reissaa, niin se on niin paljon vahvemman näköinen, että se saa kippiosuutta enemmän. Ongelma on siinä, että me ei tiedetä, onko se paisti, niin paisti saattaa pelata nuttivärin just noin, kun se ei uskalla lyödä turnissa. Kun sitä pelottaa, että kukaan ei maksa. Tai se haluaa olla ovella. Sitten odotellaan, että mitä tapahtuu. Santulle me annetaan nämä vihreä väri, kun on VP yli 80. Ja se kaveri, joka sen reissasi riverissä, millä mä epäilin blokkeribluffia, niin on 20 käden jälkeen VP yli 70. Että eiköhän sekin meidän kaveri ole. Kakkospöydässä mukavahko osuma, rattaat, open-enderi. Minäpä lyön sen. Turni sitten täyttääkin sen värin 67-4. Tolkuttomasti KJ käsi ja värinveto ja molemmat tuli maaliin. Niin en viitti tätä vastaan tuulata rahaa. Vaan otetaan check, katsotaan osuuko neljäauttinen riveriin ja viedään käsi maaliin. Ja siellähän olikin pelkkä suoran veto, se pienempi suoran veto. Ja taikuri hämmästyi itsekin, kun voitti potin. Et siitä oli kysymys, miksi joku checkaisi turnia reissaisi riverin blokkeribuffilla, niin samaa voi kysyä, miksi Reku sökätetty flopin jälkeen sököttäisi nutseilla turnin perässä. Eli ihan samanlainen kysymys sekin on. Ihan sama mitä sillä on, niin it doesn't make sense. Nyt jäi harmittaa se kvatseja vastaan potti täällä, että olisiko se pitänyt löytää kippi. Uteliaisuus vei voiton. Kakkosessa pohjasetti. Petsiä vaan, turni täyttää värin. Vedetään ilmanen riveri.
Ja viimeiskin vihusöketti, se ei kääntänyt bluffiksi kättää, niin mä en usko, että se nytkään kääntää. 75 senttiä. Nää on vähän tämmösiä HV. No meidän pitää nyt sit kerran viidestä voittaa. Onko se kerran viidestä AK? En tiedä. Saattaa pallakin. No nyt siellä on KK. Erikoinen kaveri. Olen siellä K4 toki. Steven kysyy, painetaanko MTT pelkkää turboa vai mahtuuko norminopeuksisi? Jos kukaan on yrittänyt kasata MTT-turnaussettiä yhdellä illalla, niin huomaa, että käytännössä pitää ottaa mukaan kaikki verkot, kaikki turnaukset. Eli siellä on norminopeusta, on turboa, on kuusmaksi, on furingia, täytteenä on pari hailolta. Siellä on niin kuin vähän mitä sattuu. Et on kyllä melkein kaikki otetaan, mitä löydetään, jos vaan rahaa riittää. Ja tietysti idea olisi se, että olisi tuommoisia pikkusia enemmän, mutta sitten pari isompaa, että saadaan vetää sitä one-timea. Sehän on turnauselämän suola. Ja sitten taas odotellaan. Minä olen nyt seonnut laskuissa, että pieni hetki. Intialaisella kaverilla on ongelmia rekisteröityä pokerimania.comin enkkupuolelle. Liittyy aiheeseen, niin oli pakko vastata Skypessä. Mitäs minä olin sanomassa? Niin, on pudonnut kyllä kärryltä, että melkein sanon, että vaikka ei pitäisi, niin on pakko katsoa trackerista vähän tulosta, että tietää missä mennään. All right. En sano. Pidän teitä jännityksen, mutta itse tiedän suurin piirtein, missä mennään, niin ei panna koko kassaa haisemaan heti alkuun. Tai riskeerata sitä. Kolmosessa otetaan Reku vastaan 3 betsi. Ja flopilla konttari ja toki tämä on semmoinen floppi, että hyvä reku tulee kylkeen aika kevyesti, koska tämä ei osu meidän 3 betraan, niin jos mulla olisi ässät, niin mä menisin tähän poikki. Ei tosiaankaan olla ässillä betfoldaamassa 9-3-2, se on niin paljon 9-XX-käsiä rangissa, ja se tietää, että toi ei osu mun rangeen usein. Starsin miksereistä en osaa sanoa, en ole vielä tutustunut. Kolmosessa vihu on sen verran tiukka, että tehdään toi sama mitä kuubat, että lyödään 3 kattua ja toivotaan, että se foldaa. No nyt foldaa se turnilla, which is nice. Mikset NLPL on? Sanotaan, että jos ei muuten saada settiä, niin sit voidaan ottaa niitä mukaan. No jopa, niin oli limpattu. Miksi mä avannut tätä kättä nelosessa? Oh my god. Mikä virhe. Monsteri käsi. Kaveri reissaa. No en lähde taistelemaan. Mitä täältä? Santtu donkkaa turnin. Ollaan sen verran syvänä, että en mene poikki. Ja river on vielä inhottavampi.
Toisaalta mulla voisi hyvin olla joku 7-8-9-tyylinen käsi. Mutta kun vihu potittaa ton riverin, niin mä lähtisin siitä, että siellä on aina kova käsi. Et ei se ilman suoraa tota tekis. Vaikka on miten aggressiivinen. Toki sellainen blokkerilla saattaa sen tehdä, mutta melkein pitäisi olla riidit sitten siitä. No ei se ole merkitty, jos ei se vaikuta, mutta noin yleisesti en halua opettaa ihmisiä katsomaan, koska se, että se ei vaikuta, on usein melkoista kuvitelmaa. Et jos ei se vaikuta, niin miksi sitä pitää sitten katsoa? Eli ei ole tämmöistä rajoittavaa tekijää. Sivupöydässä jännä spotti. Avataan, tää tulee potin donkki. Rattaapus väriveto on pienoinen suosikki suoraan vasta ja lisäksi meillä on kutari, niin jos se on paljas 6-8-6-3, niin me ollaan edellä tässä. Ja no nyt siellä on nuttivärin veto. Että sillä tavalla. Sinne meni sitten se potti. Pihu veti flopilta, no 45%, mutta sen käden myötä me siirrymme pois PLO25-pöydistä. No. Eli hävittiin painotettu flippi, joka tarkoittaa, että ollaan sen verran hävitty, että ollaan aika ohuella kassalla liikenteessä. Pihupaino alapään kutarilla ja väriverolla merkitsi isää mun mielestä aivan pommipeli. En tykkää. Olisi nyt edes check reissannut sitten, jos haluaa kääntää sen bluffiksi. Katsotaan, päästäänkö ykköspöydässä flippaamaan seuraavasta pinosta, jääkö meillä mitään. Mitään tästä käteen ennen PLO-kymppiä. Kolme betti, floppi täysin ohi. Kaksi takaoven värivetoa, takaoven suora veto. On niin paljon takaovea, että otetaan tsekki perässä. Poimitaan ehkä pakan parhaimpia turneja. Saadaan open-ender ja väriveto. Mä itse asiassa painan sisään. Ihan siihen, että meillä on S-pari, saattaa olla jopa paras reaali. No siellä oli rattaat, which sucks. Ja river lähti vaan kerran. Milläs kaumi makso? Yläpään pikkuvräpillä. Noni. Pa. 47% kolme vei turnissa. Eli oltiin parhaalla ekuitilla, ei voitettu pottia. Jaa, nyt meneekin jännäksi. Me ollaan nimittäin tällä hetkellä 80 miinuksella 10 EV:ssä, niin 70 talaalle EV:n. Meillä on 57 talaa kassassa, niin me lähdetään PLO10 hakemaan nousua. Ei tullut sitä rankuudia tuohon alkuun, vaan tuli kolmen pinin alle EV:n. Se tekee pelikassasta melko ohuen. Katsotaan, toivotaan, että saadaan kunnon hiitteri PLO10, että päästään vielä ensi viikollakin pelaamaan. Tuolta filtereistä pannaan kympin pöydät esiin ja sitten vaan. Lähdetään iskemään jokaiseen suht hyvään pöytään jonoon. Kaivetaan ykköspöydässä vielä verta nenästä vähäsen.
Olisikohan Tauni, olisikohan uskomattoman mukava pelikaveri. Ainoa mikä sanoi, että ei kannata harmittaa, ainoa mikä harmittaa rehellisesti sanottuna tuosta ensimmäisestä puolesta tunnista oli se kurkosetti ja tunnettu täyskäsi niitä kaseja vastaan, koska se kippi oli kuitenkin niin lähellä, mutta ehkä sitä, se on semmoista tulosorientoitunutta, kun rupeaa harmittamaan, kun se kuitenkin nähdäkseni oli maksulle perusteet sitä kyseistä vihua vastaan, niin pannaan se tapin piikkiin. Tässä on vaan se, että jos me nyt se 30, 3 biniä runnataan lieveen tässä lopussa, niin eipä meidän kassasta silti ole paljon jäljellä ensi viikkoa. Niin. Kuitenkin se, että jos jotain PLO-vitosta, PLO-kakkosta ruvetaan pelaamaan, niin se ei pitkän päälle ole meikäläisen kannalta hirveän kannattavaa toimintaa. Että sit melkein rupeaa navan kaivamisessa olemaan jo parempi EV. Tämä on periaatteessa tilanne, missä meidän pitää osua ysiin tai ässään, ja kun vihureissa, jos me lähdetään, että silloin ysi itsellä, niin meillä on 7 alttia osuu kerran 6. 40% kertaa 6 on 2,40. Me maksetaan potissa on 1,50. Meidän pitäisi 90% saada valueta, jos me osutaan. Auteista osaan herttöä me ei voida valuttaa, niin matemaattisesti ei saada inflareita mun mielestä tarpeeksi, niin tsup, tsup. Joo, noita paljon on isoja karoja, mihin on vähän ilmoittanut, mutta siinä on tunnin leitrekki, että ne karat vaan menee aika usein täyteen. Itse noita joskus seurasin, että miten täyteen ne tulee, jääkö sinne overneitä, ja aika harvoin niihin jää. Että kyllä sinne sitten vaan porukkaan valuu. Nyt sitten PLO-kympissä odotellaan niitä osumia. Näitä saataisiin edes 4. pöytä auki. Pitäisikö meidän mennä näiden paistien kanssa? Eikö nyt on väärä paikka. Me mennään ehdottomasti istumaan näin, että paisteilla on meihin positio. Meinaisi käydä paha lapsus. Niin ehdottomasti halutaan mahdolliset hyvät pelaajat tähän, millä meillä on niihin positioja. Nämä sorttipaistit, niin ne saa mun puolesta olla meidän vasemmalla puolella. Nyt me ei oikein voida sivupöytiinkään ottaa, koska meillä ei tosiaan ole 57 taalaa kirstun pohjalla, ja tässä on 40 pöydässä, niin siinä ei nyt hirveästi sivupöytiä availla. Kolmospöydässä tuossa mukava multivei-potti, mutta käsi pitää, jos me lähdetään tämmöiseen 6-vei-pottiin,
Niin käden pitää olla semmoinen, joka voi osua riittävän kovaa, että me voidaan 6V-potissa sitten pelata isoa pottia. Ja KQ63 ilman isoa suittia ei ole lähimainkaan semmoinen käsi. Eli jos me mietitään, mihin me tällä kädellä voidaan osua, niin joku AJT Rainbow on ainoa, mihin pannaan merkit sisään silloin, kun ollaan yleensä flipissä tai perässä. Nelosessa tulee Riverstarin 3-bettiä, flopataan. Semmoinen käsi, että vaikka se reissaa potin, niin meillä on equity maksaa. Koska meillä on räppi plus värinveto. Ja vihu tsekkoolaa, niin... Haisee jotain QJT-tyyliseltä jonolta. Sen aiemmin on 3 petannut T986 jonon, niin tää haisee JT:ltä, jolloin meidän alapäiväräppi on elossa, olisi pelkkä värinveto. Niin me joudutaan se turnissa kippaamaan. Ja jos viholla oli se räppi, niin se ei saanut flopin maksua impareita, ja se flopin maksu oli miinus EV. Ja pitkässä juoksussa, kun se donkkaa potin, niin me tullaan tekemään tuossa spotissa rahaa. Ei tosin tänään, mutta hamassa tulevaisuudessa. Kolmospöydässä 3-betti tuplapari positiosta, ei 3-betiltä pottia. Vähän pienemmin, eli jos tulee 4-betti, niin saadaan paljon paremmat odsit. Floppi on täysin ohi meidän kädellä, mutta se on sen verran kuiva, että pitäisi olla kohtuu hyvä klippiosuus. Ja vihu maksaa, jolloin... En, jos mulla olisi S, niin mä valuttaisin turnin. Viihde pelaaja, mutta kun mulla ei ole S, niin vedetään 4-alttista riveriin. Ei osu, mutta... Tämä on siitä, että jos se on AQ, niin mehän voitetaan tämä käsi. Ja silloin oli rouva kiinni, joten runner täyskäsi. Turnissa vedettiin 15 pinnasta ja osuttiin. Ei paha. Nyt kun on vaan 4 pöytää ja PLO 10, niin kysykää ihmeessä asioita. Ja nyt varmasti jotain pokerin saralla askarruttavaa on mielessä. Kolmosessa pieni tuplasuitti jono pakkaan. En halua pelaa multivoipottiin. Buttonissa on maksuherkkä kaveri. Blindeissa maksuherkkä, eli käytännössä 4V-potti vähintään. Niin. Annetaan olla. Ja sitten odotellaan. Mietitään, että missä vaiheessa ruvetaan antaa väriä ihmisille. No kyllä niin pienet otanat, että ei me anneta vielä mihinkään. No Riverstarille voidaan antaa rekumerkki. Vaikka se ei hirveän hyvä reku ole, mutta... Onhan se selvä, että esimerkiksi kauratepiä vastaan me tehdään paljon enemmän rahaa kuin Riverstaria vastaan. Tähän tarvitsisi jotain taustamusiikkia. Semmoinen joku kunnon vanha ja hissimusiikki soimaa taustalle. Ei nimittäin tapahdu mitään pöydissä.
Evai minireissas turnissa nutseilla. Shorttina aika pommitouhua. Kolmosessa menee floppi kyllä täysin ohi, joten ei sitten siihen paljon enempää pistetäkään enää rahaa pottiin. Turnista saadaan pikkasen apuja. Saadaan tosi hyvät otsit, niin totta kai maksetaan ja saadaan se ristiväri, mutta pöytä parittaa. Joten eiköhän me sitten sökötellä toi loppuun asti vain. Vai. Voitaisko me betfoldata pienempiä värejä vastaan? Kyllä me itse asiassa voidaan. Siinä on varmaan aika paljon pienempiä värejä, jotka maksaa meitä. Jos joku tohon reissaa, niin sitten kipataan. Nelosessa turnataan setti, maksetaan, riveristä saadaan itse asiassa suora. Mutta on niin pieni suora, että en hae valueen. Ja täältä tulee potitus. Yhdeksän kättä. River aggressio 2x2. Käytännössä se esittää jätkäkymppiä. Ja siellä varmaan aika usein on se. Ja kun se sanoo fold chatissa, niin siellä on se JT aina. Kolmosessa check callaa riverin, kun pöytä paritti. Oho. Kaveri maksaa flopin kutarilla ja vetää runner tripsit. Okei. Että semmonen veteliä. Kakkoses kaveri, kun se on kipannut 100 pinnaa konttareihin, niin mä lyön sitä vastaan konttarin tai flopin aina, kunnes mä näen, että se rupee niitä maksamaan. Miksi sä käytät Nova-pöytämallia? No en tiedä, mikä on Nova-pöytämalli, mutta minä tykkään tästä. Kauris kysyä, mikä on paras tapa pelata 3 paria? No, se nyt vähän riippuu. Onko multivei-potti, onko huppipotti, onko vastustaja paisti, maksuautomaatti, reku, aggressiivinen. Onko väärin vetoa, onko meillä väärin vetoa, onko meillä apuvetoja, ylikortteja, alikortteja, onko suora mahdollinen, miten mahdollinen. Että silleen, en tiedä. Lähinnä 3 parissa on se hienous, että me blokataan oikeastaan kaikkia osumia. Me blokataan rattaita, me blokataan settejä. Mutta meidän kädellä on 6 outtia vaan parantua. Sitten se riippuu hyvin paljon vastustajasta ja pöydästä. Eli suomeksi sanottuna en minä tiedä.
Pitäisi olla tarkempi esimerkki, että voidaan vähän pohtia ja miettiä sitä. Täällä me saadaan kyllä vihreätä väriä jakaa ihan reippahasti. Ykköspöydässä ässät. Katsotaan mitä tapahtuu. Tietysti pelalla kympissä on se, että ei sieltä nyt kolme pettejä hirveästi tuu naamalle, jolloin ässien pelaaminen on aikamoista tuskaa yleensä. Ne on näitä, että päästään multivei-pottiin ja sitten, jos ei osuta, niin melkein sökötellään maaliin asti. Ykköspelissäkin on vähän se, että ainoa käsi, miltä me saadaan valuet, on kurkopari. Sieltä tulee jostain syystä minidonkki. Haisee kovasti ässiltä, mutta katsotaan. Ei nyt pysty ässiä ihan kippaamaan noin köykäisesti. Ja edelleen lyö pienesti. Vedetään riveri ässä ja katsotaan, onko kvatseja vastaa taas. Oliko siellä rouva? Olihan siellä. Kakkospöydässä mä nyt otan kiinni, kun tulee tämmönen pikkureissu siitä, että meillä on kutari, mutta meillä on paljon turnikortteja, mitkä on ihan hyviä meille. Kolmosessa saisi jumalattomat blokkerit, mutta ei se näitä vastaan mitään hyödytä. Kauhean Kauriksen kyssärille. Kauris on kyllä kauhea. Mitä täältä tulee? Minipetti. Kyllä siinä niin paljon... On suorastaan ärsyttäviä nämä pienet betsit, mutta kun me sekoitetaan turni, niin jos se ajattelee, se tietää, että meillä ei ole suoraa, niin se saattaisi buffatella. Mä puhun itteni maksamaan ja vihu kääntää varmaan JT:n. Niin, se on se pienempi suora. No, 30 senttiä. Tämä ei ole longeroa, se on ihan tavallista reippijaffaa. Tämä toinen on sokeritonta energiajuomaa. Loncherot korkataan sitten valmennuksen jälkeen. Kakkospöydässä lyödään floppi, kukaan ei lyö, kuitenkin nappipus, kutari ja väri täyttyy ja nyt joku VPIP 64 kaveri donkkaa tohon, niin mä pistän nää pakkaa ihan suosiolla. Turha niistä lähtee näiten, että yleensä jos tämmönen VPIP 65 kaveri lyö, niin siellä on just se mitä se esittää. Vaikka sitä ei aina haluaisikaan uskoa. Ja nyt sitten taas jatketaan odottelua. Joku pöydässä on tämmöisiä vihreitä kavereita, joku VPIP 88 kaurateppi, niin se tavallaan helpottaa meidän pelaamista, mutta se myös rajoittaa sitä aika pahasti, että ne mitä me voidaan pöydässä tehdä, kaikki muuvit ja muut, niin ne vähenee tosi paljon. Et ei me voida niinku muuta tehdä kuin pelata vahvalla rannilla ja odottaa osumia. Et aika maailman kevyet kolmen petit.
tämmöistä kaurateppiä vastaan. VPIP 88 foudaa 17 pinnaa konttareihin, eli käytännössä kaveri haluaa päästä showdowniin tai vähintään riverin asti aina. Niin näitä vastaa sitten kevyet kolmebetit ja Barnelin buffit postflopissa ynnä muuta, niin alkaa olla kyllä tuhon tuomittu idea. Topperhan on se, miten sessi on mennyt. Aloitettiin PLO25:sta. Siitä puoleen tuntiin kolmen binialle EV, tiputettiin PLO10 ja täällä nyt ei ole tapahtunutkaan sitten mitään. Ollut aika mitään sanomatonta. Odotellaan, että jotain tapahtuisi. Flash yourself. 0/0/0. Odottaa kovaa kättä siis. Ootan, että vähän isompi otanta, niin annetaan kyllä punaista väriä, että jos kaveri ei yhtään kättä. 8 kädestä ei nyt yhtään löytänyt pelattavaksi. 9 ei ole löytänyt yhtään pelattavaksi. Yleensä sitten sitä, niin sit kun se pelaa käden, niin se on just joku jätkä 7-5-2 Rainbow, millä se päättää lähteä keulimaan. 4:ssa kärkipari Open Enderi. Vähän semmonen potti, että jos tulee monta makseliaa, niin sitten kipataan. Otetaan nyt turni ja katsotaan saadaanko me sieltä apuja. Saadaan rattaan. Ja riveristä saadaan suora. Aika helppo riverin betfold-tilanne. Ja jos kaarotepi lyö, niin otetaan maksu. Ja sitten katsotaan, että splitataanko vai kipataanko. Ja Ramiro reissaa. Come on. Da fuck. Ja riireissä. No ehkä siellä se 7 tai 8 suora jommalla kummalla rupeaa jo olemaan. Ykkösessä ässiä fopattiin nutsit ei jakso, niin... Joskus tulee näitä tilanteita, että pojat aikoo stackit sisään molemmilla S3. Ja siinä vaiheessa tulee semmoinen olo, että mitä ihmettä. Abutre, 3 bettaa, on niin shorttina ja meillä on kurkopari, niin me pusketaan sisään. Ja jos joku täältä maksaa, niin sitä suuremmalla syyllä pusketaan, kun ollaan niitä edellä. Koska se rangi on sen verran laaja, että en mä nyt mihinkään floppiin kippaa kuitenkaan mitään. Pannaan sisään ja katsotaan, onko siellä ne... Ai se vaan maksaa, no sitten me painetaan floppi. Ja siellä on jätkä 7. KJ97 Rainbow. 33% preflopissa. Fuse Yourself makso ensimmäisen kerran. Vähän haiskahtaa S:ltä, mutta voi hyvin olla kurkot rouvat. Joten lyödään konttari. Vihu maksaa. On niin tiukka, että mä haisee sen verran ässä, että en barrella. Mä mielin tekisi, mutta haisee niin kovasti ässä, että nyt kaverin käsi, että... Ja jos toi sököttää ton turni, niin mä tiedän, että se on värin veto, jolla mä tullaan mä kaikki ei-risti riverit. Nelospöydästä kaikki paistit lähtee pakoon. Kakkospöydästä kaikki paistit lähtee pakoon. Mitä minä siellä istun? Onhan täällä pöytiä.
Tosta napataan seuraava. Ei napatakaan jehitty. Ja odotellaan ykkösessä, mä maksan. Katsotaan floppi, kun tuli buttonilta multivei pottiin. Jaha, runde trap 3 pettas. Me ei oikein tuota 3 pettiä voida kyllä valitettavasti maksaa. Onpa innoittava turni, kun se täyttää myös sen suoran. Jos se olisi joku muu, vaikka ruutu nelonen, niin mä olisin barreloinut sen tätä vastaan, mutta toi ysi on kyllä tosi, tosi nihkeä. Konsertit on niin paisti, että mä donkkaan tän turnin ihan saadakseni siltä valuelta. River Sucks. Kun se turnin maksaa, niin eipä sinne jää sit paljon kuin rattaita, settejä, rangeja. Jos se olisi pieni väri, se ei sitä löisi. Niin mäpä pistän sen pakkaa, koska... Kaveri insta maksaa turni, niin siellä on joko setti tai väri, ja huonompaa väriä se ei riverissä löisi. Ollaan tänään taas hävyttömän paljon jouduttu foldaamaan noita rivereitä. Kaurisen hyvää vastausta. Mihin kysymykseen? Siihen kolmeen pariin vai? Mähän annoin sulle monen minuutin luennon siitä aiheesta. Onpas nykyään nuoriso vaativaista. Nelospöydässä kohtuu käsi. Tätä on maksu. Kolme petissä on vähän se huono puoli, että joo, me ollaan kauratepiä edellä, mutta tosi vaikka saa valueta postflopissa. Eli ei osuta settiin. Kun kauratepi sököttää, niin se on meille paras tilanne, koska silloin me lyödään ja meidän petsi näyttää tosi tosi bluffilta. Kun taas jos kaurateppi lyömme reissataan, niin se näyttää tosi tosi valuelta. Erikoista, että kaurateppi vaan self-foldaan sitten tommoseen floppiin. Käsittämätöntä. Ensimmäinen kerta, kun se jätti konttaroimatta. Old Navy, kreikkalainen vihreä kaveri. Pirotskovi on vihreä kaveri. Kaurateppi kippannut 17 pinnan ajasta konttareihin, niin en lähde tämmöiseen lyömään. Vetäsen turniin setin. Lyödään sitten, mutta koji nelonen. Kun ei sekä kippaa, mun käsi ei hirveästi parane, niin voidaan hyvin...
sököttää floppia turniossa sököttää, niin käytännössä lyödä koko rangella sitten delayed siipet onnistuu aika usein. Mitäs meillä on nappi, kutari, takaoven vetoja. Jos tepi sököttää, niin mä lyön. Voidaan todella hyvin esittää väriä. Ja jos se on rattaalla vaikka makselee, niin meillä on hyvä epuitu sitä vastaan. Kauhea kauris. Se on hirmuinen. Norvei. Tehdään kolme petti, kun ollaan buttonilla ja toivotaan, että täällä on kolme petti 24, niin saattaisi jopa seota. Sen verran innoittava turni, mä sekkaan ton flopin, mut aika moneen turniin sit bluffcatsään. Ja kun vihuelee turnia, niin hyvin harvoin se hakee check-reissua turniin. Ja haetaan jotain K-kulta vielä valuet riverissä, ei saatu. Jaa, ykköspöytä. Jos molemmilla on suora, niin me saadaan just ja just otsit maksulle. Jos jommalkummalla kurko tai jätkäsetti, niin me ollaan screwed. Mutta en mä oikein foodatakaan pysty ja maksulla me ei saavuteta mitään, ne rahat menee turnilla sisään kuitenkin. Ja nyt me ollaan hyvissä, ei ole hirveästi blokattu meidän autteja. Molemmilla oli se suora. Katsotaan säkkiä. 34 pinnaa, joka on plus EV. Ei vaan osuttu. Mutta siihen alkaa jo tottua. Nyt kun ei jännätä, että riittääkö rahat sessio loppuun vai myydäänkö ei oota ennen 11. Ollaan jännän äärellä. Kauris voi heittää lisää kysymyksiä, mutta vähän täsmällisempiä. Kato, nyt rupeaa heräämään nämä samat nitit, jotka valotti mun pöydät keskiviikkona. Kohta ne on joka pöydässä. Kolmosessa S-jät. Tehdään pikkuinen kolme petti, jos me saatais vaikka Riverstar pukkaamaan jotain. Jos me tehdään potin kolme petti, niin se suorastaan huutaa ässiä. No, floppihan on tavallaan meille hyvä, mutta se on semmoinen, mihin ei saada actionia kyllä sit muuta kuin bluffeilta. Mutta lyödään se puoli pottia siihen. Voi vieteri, kun kaurateppi maksu turnin. Tavallaan jos me lyödään, niin ei tätä kun hirveästi paremmat kädet mene pakkaan. Joku jätkä ysi rouva. Me blokataan suoraan, että se on tosi usein värinveto tai joku yli pari värinveto. Josta me päästään siihen, että jos se betsaa, niin
Voidaanko me ottaa joku sankaruusmaksu tässä? Ei me voi. Ykköspöydässä Abutre lyö Riverin. Maksaa Fopin, maksaa turnin, lyö Riverin. Onko siellä missattu väriveto riittävän usein ajasta? Katsotaan. Ei jos siellä on AQJ. 23 pinnaa turnissa ei pitänyt. Kolmosessa saatiin Riverstarin S2, no pienempi täyskäsi. Eipä siinä mitään. Ja tässä ykköspöydässä, kun se on just se AQ, on oikeastaan se ainoa käsi, joka kai vihollen järkeä, kun se ei turnissa reissaa. Ja toki se nyt sitten oli se. Veti turnissa kutaria. Jatketaan, jatketaan odottelua. Tu-du-du-du-du-du. Eros sanoi, että viimeksi vedettiin PLO 50, nyt 10. Runi on ollut todella nihkeitä pari kuukautta. Et ei. On tuu setup, on runnattu huonosti. Ja tosi monessa sessiossa on tuun semmosia sessioita, että meillä on tosi hyvä käsi. Tavallaan meillä on tosi isot vedot flopilla turnilla, me maksetaan ja sitten riverissä ei osuta, joudutaan vaan foldaamaan. Pirotskov oli shorttina. Kyllä siellä sen verran oli rahaa sisällä, että kato, kun me ei voida tietää, onko Peksalla se suora. Vai ei, periaatteessa, no joo, me riskeerataan 10, 27, 40 pottiin. No me tarvitaan 37 pinnaa, meillä oli nyt 34 pinnaa. Mutta Peksalla voi hyvin olla vaikka jätkäset. Toki se voi myös olla kurkosetti, että ne tavallaan sulkee toisensa. Et on. Sanotaan näin, että kun tämä Piroskovi on shortti, niin se on vähän nihkeämpi spotti, mutta voidaanko me rouvasetti vaan foldata, että maksulla me ei saavuteta mitään. Et siinä on se, että jos me maksetaan, niin me mennään kaikkiin turneihin sisään kuitenkin. Niin, voidaanko tehdä sankarikippaus. Ja PLO 10, vihut saattaa painaa sisään vähän heikommallakin. Niin. Jaha, Theokousti sitten vaan makso nutseilla. On vähän tiukka vihu. Rantetrap 3 bettaa, ei ole showdown valueta, vihusortti ei voida 4 betata, niin otetaan maksu, osutaan floppiin, check raise, rahat sisään. Easy game.
Siinä on ässät värivedolla kutarilla, taidetaan olla jopa perässä vähäsen ja hävitään se flippi. No tasa 50-50. Floppi ohi, tippi, tippi, tippi. Otetaan kakkosessa maksu. Kun päästään positiosta näkemään floppi. Ja kun se nyt vihu sököttää ton, niin pakko se jos tää pätee. Kun vihu checkfoldaa sen noin tyytyväisenä, niin onhan toi vähän rahaprinttaamista. Kun toi on äärettömän hyvä floppi lyödä konttari vielä tahansa kädellä. Mun mielestä peruslaini pitäisi olla puolen potin konttari. Mutta vihu antoi meille potin. Riverstar 3 bettaa. Siellä on niitä jonoja ässiä. Meillä on pari kädessä ja vihu on shorttina, niin mä kippaan sen suosiolla. Koska me tullaan missaamaan floppi niin usein, että me ei osuta riittävän kovaa riittävän usein. Et jos se olisi 100 bp syvänä, meillä olisi vähän enemmän implareita, jos se ylipelaa ässänsä. No nyt kaurikselta rupesi tulee värikoodia. Jos avataan napilta AK23, blindit maksaa ja floppi S23, no konttari tietysti. Jos vihut reissaa, niin se kippaa. Ei, se mies myöhemmin konttari on, että vihut maksaa värivedoilla, vihut maksaa S:llä, vihut maksaa ties millä. Ja saat napilta. Turni yleensä on yli kortti. Jos turni on joku mitä tahansa nelosesta ylöspäin, mikä on sinulle täyttäkättä, sä sökötät ja katsot riverillä, mikä on tilanne. Jos vihut reissaa flopilla, niin siellä on huonoimmillaan käsi, mikä on flipissä sua vastaan. Eli S-värin veto plus ylikortteja tai suora setti. Mutta sä blokkaat settejä, niin vihujen maksurangi on täynnä värin vetoja. Niin totta kai se löydään konttari. Milan limppaa buttonilta. God damn it. 171 kättä. Pre-flop raise 4. Se on avannut UTT:stä kerran ja MP:stä kerran. Noin vedetään oma. Onko se tehnyt rahaa 170 kättä? No 60 bb:tä hävinnyt. Todellinen minrate miinus 85 per 100 kättä. Kannattaa multitablettaa ja pelata shorttina nittiä. Taitaa hippasen verran mennä rakea. Täällä on kyllä tää kakkospöytä mennyt ihan kakkaseksi. Nyt se taittaa kaikki pöydät olla vähän huonot. Täältäkin hävis kaikki paistit. Tänne on tullut pelkkään. Ai kai. No täällä on kauratepi. Sieltä me ei lähetä mihinkään. Ei muuta kuin täältä lähdetään kaivamaan vaan. Pöytiä auki. Telkoust ja ahimi söketti nutsit perässä, nyt ne minipettaa flopin. Meidän kurkopari ei ole koskaan tässä hyvissä.
turnin 8 molemmat maksaa siipetin. Jos ne sökättää turnin, sökätät perässä ja vedät 6-auttista, koska jommalla kummalla on aina väri. Nyt sait täsmällisen vastauksen. Riveri, jos et saa täyttä kättä, niin et pistä senttiäkään pottiin. Aika hyvä floppi. Tukti on venäläinen akrokaveri. Mutta se on, minäpä pukkaan sisään suosiolla. Toki se voi olla 5-3, mutta meillä on niin paljon ekuita, ja se saattaa hyvinkin bluffata tähän. Se on sen verran aggressiivinen kaveri. No nyt siellä on setti. Ei sitten osuttu. Voi mä niin kuin tämä 1 pinnaa flopilla, että ei me nyt ihan kuolleita olla. Täällä vihollinen S, toi on se, mihin mikroissa törmää usein, kun kurkoparilla ottaa yliparina cooldownia, niin siellä on yllättävän usein vihollinen S, millä ne näihin barreloi turnitkin vielä. Ja se on vähän semmoinen tilanne, missä nyt törmätään sinne vihun rannin yläpäähän, ei voi mitään. Tulee mielenkiintoinen käppyrä kyllä tämän illan peleistä. Katsotaan, onhan tässä 1,5 tuntia aikaa vetää himonousut. Yksi pöytä tarvittas jostain. Otetaas toi. Nelosessa flopataan keskinappi, putari, takaaven, värinveto. Otetaan check, katsotaan nähdäänkö ilmanen turni. Nähään, ja nyt kukaan ei lyö, niin mun mielestä voidaan jo suojella meidän kättä ja lyödä. No Phil Ivey sanoi, että on ihmisissä tilanteessa. Toki kannattaa muistaa, että Phil Ivey pelaa enemmän live-pokeria, jolloin sitä tietoa on saatavilla enemmän. Kyllä aika moneen spottiin pystytään laskemaan ihan matemaattisesti meidän olemassa olemilla tiedoilla paras päätös. Et se, mikä vaikuttaa siihen, on se, että miten me sitä tietoa prosessoidaan. Kaksi eri pelaajaa saattaa arvioida saman tilanteen eri tavalla, koska osa pokeritaitoa on se tiedon arviointi ja suodattaminen ynnä muuta. Mutta niin mistään kuun asennosta hyvällä pelaajalla ei pitäisi riippua päätökset. Ja no flowsta siinä mielessä, että ne aiemmat tapahtumat saattaa vaikuttaa siihen dynamiikkaan, mutta se, että meneekö meillä hyvin vai huonosti, ei pitäisi vaikuttaa meidän päätöksiin. Että jos mä oon semmonen tunne, nyt mennään flowssa, kaikki onnistuu, ihan sama mitä tehdään, rahaa tulee, niin ei se oikeuta tekemään miinus EV-maksuja. Mitä tässä kädessä kävi? Miksi butter on all in? Kylmä 4-betti buttersilta. Ja sit se menee tähän floppiin poikki vielä laajiin 8-7. Tää on nyt aika aggressiivinen. Seuraavassa kädessä se painaa rahaa uudestaan kanivoita vastaan sisään. Urpo.
Ja siellä on naulat vastaa suora. Ja naulat vie senkin potin. Caniboy VPP 84 kahdessa kädessä. Kohtuullinen stack ja lisää tulee. Pitäisikö meidän lähteä arpajaisiin mukaan? Ei se nyt kolmaa kertaa ole ässiä peräkkäin. Me saadaan rattaat kutari, niin painetaan nyt sit sisään, kun osuttiin. Mitäs siellä on? Siellä on värin veto. Katoin ensin, että hävittiin riverissä, kun pöytää tuli pari, silloin 8-pari, mutta mehän saatiin suora turnista. Eli flippi kotiin, tästä se lähtee. Putteessa on aika railakkaalla päällä näköjään. Oh my god. Kolme pettää näköjään joka käden. Ne on henkisesti raskaita paikkoja, kun pöydässä on tämmönen arpoja, joka haluaa joka kädellä flipata. Et sä näet, että se käytännössä painaa any four sisään preflop. Ja sit sä pelaat sitä vastaan ja sit se osuu nutseihin just sua vastaan, kun sä osut vaikka kolmosnutseihin. Niin sit se on ne nutsit ja sä painat postflopissa rahaa hemmetisti sisään. Ja ne on semmosia henkisiä raskaita, että sä näet, että kaveri pelaa silmät kiinni, kaikki muut vie rahaa ja itse sitten just sua vastaan se osuu. Kauris kysyy, että onko väärin barreloida turnissa? On. Siinä mielessä, että tuommoiseen pöytään, kun kaksi vihua maksaa, niin jos sä miettii, että millä käsillä ne voi siellä maksaa, niin kyllä siellä on vaan ne värinverot niin vahvasti rangessa. Ja kun se kasi tulee, niin mikä huonompi menee pakkaan. Et sit ainoa käsi, tavallaan mitä sä oot perässä, mikä saattaa mennä pakkaan, on setit, ja ei nekään siellä turniin vielä mene pakkaan. Joten miksi me turnilla, mikä huonompi menee pakkaan? Tietysti joku heikko S menee sinne, mutta ne vetää kohtuu ohutta jo sitten. Yleensä nähdään showdowni niitä vastaan, kun se pöytä on värittänyt. Termiini jatkaa turnissa lyömistä, mikä on kohtuu veemäinen spotti. Tää tulee maksu, niin mulla on nyt kyllä paha kutina, että kymppikorkea väri on paperia tässä vaiheessa. Että jotenkin mahdoton kuvitella, että tää bluffaisi tällä tavalla. Ja siellä on se S-väri. Vähän niin kuin ajattelinkin. Ja meinasin katsoa, mikä se väri täällä on, mutta täällä oli rattaat ja riveröity suoraan meidän riverissä maksoi vielä. Mä aloin, että oh my god. Ei voi riverissä maksaa suoralla, jos kaveri on kolme katua tuohon. Kakkospöydässä olisi blokkerit, mutta kun tämä tukti on niin aggressiivinen, että kaikki meidän se potittaa, se menee tähän poikki, niin pistetään se meidän keskipari pakkaan. Kakkospöydässä uuteen, kun meni TTQJ-tippiin. En kyllä tiedä missä vaiheessa, koska minä en semmoista kättä löydä. Ei löydy.
Jaa, no se olikin vanhasta ilasta, no niin. Kauristuneet pöytää ei väritä pari, no eikö se turnilla värittänyt? Vai enkö mä osaa lukea? Ai, ei värittänytkään, joo joo. Jos se on rainbow-kasi, niin sitten herra barreloi turninkin. Totta kai. Juu, juu. Hunttala. Kuulostaa ihan huhtalalta. Lähetään syömään kaveria vastaan. Mukava osuma täällä. Saatias me riveristä mitään. Ei, me tsekkoolataan river. Annetaan sen bluffata missattu värinveto. Kolmospöydässä kolme paria värinveto open enderi. Me ollaan niin edellä kaikkea. Oho, siellä olikin runner suora. En nähnyt sit tota. Ei siinä kolmospöydässä paljasta suoraa vastaan ollaan mukavasti edellä. Niin ehdottomasti merkit vaan sisään. Pöytä parittaa, mutta se on se ainoa kortti, mitä meillä ei ole. Kun Wild maksaa flopin, niin siellä ei hirveästi ole suoranvetoja, mutta siellä on aika paljon värinvetoja ja settejä. Setit meni meistä ohi, värinvetoja me ei pelätä. Niin sökötetään ja katsotaan, mitä riverillä tapahtuu. Kaurateppillä on sitten kärkiset. Ja täältä tulee potitus riverillä. Meillähän on siis seiskat ja kasit enää riverillä, niin eihän me niillä voida maksaa mitään. Hyvä osuma floppii, mutta huono turni, huono river. Pakko foldata. Kakkospöytä on mennyt vähän huonoksi. Jos toisella on kaudeksi esimerkiksi värinveto ja toisella setti, niin jos pöytä ei väritä parita, niin millä vihut maksaa? No ne maksaa värinvedolla ja ne maksaa setillä. Ei ne niitä kippaa. Kukaan ei kippaa settiä turnilla. Ykköspöydässä, kun tulee välimaksu, niin otetaan vaan maksu. Menellään settiä positiosta. Et yhtä vastaan voidaan mun mielestä kolme vertaa mieluummin, koska silloin meillä on klippiosuutta fuopi, mutta kahta vastaan se klippiosuus varmaan puolittuu. Niin ei turhaan kasvateta pottia. Interesting flop. Meillä on neljä blokkeria. Me ei tarvitsisi reissata, mutta me ollaan kyllä helvetin heikoissa, jos rahat menee sisään. Nyt musta tuntuu, että kun Kreikan poika lyö, niin siellä on joku ylipari, jolloin meillä on sitten 8 auttia suoraan, plus 4 auttia 12 kerran 4. On aika close. Otetaan koppia, katsotaan. Äässähän nyt on sitten ihan paskakortti. Mä olen siitä, että 7 ja 9 on autteina, koska en usko, että Kreikan poika avaa preflop ja lyö flop-turni vedolla. Nää lyö yleensä value käsillä. Ja siellä on just jotain AJ-tä, jätkä kutosta, jätkä kasia ja semmoista kaikkea. Kakkospöydässä semiosuma.
Huppipotissa voitaisiin reissata, koska vihua on tosi vähän käsiä, millä se voi jatkaa. 4V-potissa... Tää tulee potitus 3 vastaan ja maksu, niin ei ole hirveästi hyviä turneja meille, mihin me hirveän mielellään jatkettaisiin sit pelaamaan isoa pottia. Esimerkiksi S, joo, me saadaan ratta, no toki me saataisiin myös värin veto, niin olisihan se mukavaa. Mutta tämä Hertta S on varmaan niitä ainoita hyviä kortteja pakassa. Kaurateppi, se lyö, meillä on kuitenkin värisuoran kutari puolipottia, niin otetaan maksu ja viedään käsi showdowniin. Minäpä bluffaan sitä. Koska nämä puolipottiset haiskattaa kyllä siltä, että siellä ei ole mitään täyttäkättä tai väriä, vaan sen kun kaveri barreloi, niin puhtaasti betsaisingien perusteella lyödään se pakkaa riverissä. Tupla kutari värin veto. Me ei saada 7 värillä 2 katuun valueta mitenkään. Joten mä sökän tän turnia, haen sen yhden kadun riverillä. River parittaa, varmaan tripsikurkolta saadaan usein valuen. Et toki sit jos jollain kun K9, niin ei pakki vaan, mutta saattaa olla vihut bluffcatchaa, kun turni menee sökönä, niin toki kun se parittaa vaan, mutta jos se olisi ollut joku vaikka Hertta S, niin varmasti vihut maksaa suht köykäisesti ton riverin. GP-tset mä limppaa UTG:stä. Se on aika usein joku taskupari. Et jos tää Mams Vegas olisi sököttänyt, niin mä olisin tähän puolipottiin betsannut, mutta kun sieltä tulee potti, niin pitääkö rahat. Petrusit on sanonut, ettei huonoja tytsejä olemassakaan. No, elämä opettaa. Tudum, tum, tum. Vielä olisi 10 minuuttia jäljellä. Voi olla, että ihan break-eveni ei tätä iltaa saatu. Mulla on semmonen kutina. Semi-osuma kolmospöydässä. Kakkosnutsit. Rattaat. Kun vihu ei reissaa, niin tää on bet. Jollei pöytä parita. Ja jos vihu donkkaa ton riverin, niin sit vaan maksetaan. Eli siellä on pienempi suora tai bluff catcheri aika usein. Ja vihu kippas, voi olla setti, rattaat, kutari, jotain hempulaa. Sitten kun meillä on se MTT-iltama, niin sitten ette pääse baariin koko iltana. Täällä höpötellään aamuun asti mukavia. Mennään päätyy asti jossain pikkuturnauksessa. Kolmospöydässä avataan tommonen nihkeä köhköfloppi.
Tät tulee donkki, kolmas potti. Mä otan kiinni ihan, että nähdään mitä nää tekee. Et jos tää reissataan, niin sit päästään irti kädestä. Kasi, kaks, ysi. Kun se tuohon jatkaa lyömistä, niin jos se olisi joku hyvä reku, niin mä olisin kopannut, koska siinä on niin paljon vetoja rangin, mutta kun se on tuommoinen 838 nyt, niin jotenkin haiskahtaa, että siellä on ne rattaat tai setti. Mä muistan itse nuorena poikana telkkarissa haastateltiin Aki Pyysingiä, pokeriammattilaista. Ja siinä kysyttiin, että mikä se on Akilla, tästä nyt on aikaa jo, olisiko 15 vuotta, 10 vuotta ainakin. Pyysärin kysyttiin, että mikä on hänen mielestään paras tapa viettää iltaa, ja se sanoi, että hän hakee pullon hyvää punaviiniä, ja sitten kotona istuu koneen ääressä ja pelaa nettipokeria. Ja mä muistan, miten mä nauroin kaveri, että ei vittu, mikä no life toi kaljupää on. Kaveri mielestä paras tapa iltaa istua kalsareissa himansa juoda viiniä tuolta yksin pokeria. Ei hyvä, että hyssykät mitä surkimus. Niin eipä siitä mennyt montaa vuotta, kun itse istuin kalsarit jalassa, join kaljaa, pelasin pokeria ja en viittinyt lähteä baariin, kun oli niin mukavat pelit. Itse skippasin kaverin kanssa baariin menoa, kun pelasin kalsaria. Kalsarit jalassa pokeria himassa. Ei kannattaisi arvostella muita hirveästi. Saattaa itse päätyä samaan jamaan. Jaha, Bitle Polski vähän ylipelas. Tähän floppiin pukkas sitten ässät sisään riireissuna. Toki veti. Runner suoran, et eihän siinä mitään. Kasper otetaan kiinni puhtaasti floattina. Ja sitten kun meillä on hyvä floppi lähtee antaa painetta, niin annetaan painetta. Ja noihin S-korkeissa, kun vihut checkfoldaa, niin onpa aika helppoa rahaa. Nelosessa katsotaan irrottaako kaurateppi pikkureissuu. Riskerataan 50 senttiä voittaaksemme taala 20. Niin aika hyvä hinta saadaan. Mut kun se maksaa, niin siellä on rouva tai ylipari lähes aina. Niin ei sitten anneta enempää valuenta. Ja tässä jos perustepi, ei perustepilla, kun kauratepilla on rouva, niin eipä se hirveästi saa oopista valuetta. Kun se flopilla maksaa, sai 50 senttiä, turin menee sökeä, riveri ei saa mitään. Tässä on taas, niin kuin joka valmennuksessa on vähintään kerran mainittu, miksi oopista ei kannata hirveästi pelata. Tosi vaikea saada valuetta. Käytännössä keskimääräisesti opista meitä jää yksi katu saamatta sitä valuenta. Ai tässä säästää baariin verrattuna, no, jos ei ole osuuksia, niin sittenhän tässä säästää. Mut jos on osuuksia ostanut, niin nykyisellä runilla ei taida hirveästi säästöön jäädä. Viimeiset 5 minuuttia. Taidettiin selvitä 11 asti meidän kassalla, niin onko se pieni voitto? Sen verran sanoisin, että
semmoista runia ei tähän loppuun saadakaan, että tämä hirveästi kääntyisi. Joten todennäköisesti tämän session jälkeen meillä on tilanne semmoinen, että osuuksia täytyy teidän ostaa lisää, jotta me ensi viikolla saadaan pelit käyntiin. Ykköspöydässä Vihu potittaa flopin, potittaa turnin, kun se ainoa veto tulee maaliin. Niin tää haisee nyt just jotain 4-5-7-8 tyyliset tai 4-5-8 tyyliset jonolta, niin Vihu antaa sen verran painetta, että kippaillaan ihan suosiolla. Tällä runilla on kyllä baarikannalla lähtee. Sieltä ei taida päästä edes kotiin asti. Tapahtuu matkalla jotain. Karmeuksia. Jaha, Elpelon nitti on herännyt. Mä stäbään tähän pottiin turnissa, kun kukaan ei tuota floppia löy, niin tuskinpä nyt hirveä kovia käsiä on. Ja sieltä se irtos. Niin poimitaan noin pikkupotit tuolta kuleksimasta. Elpelon avaa UTG:stä, haiskahtaa S-siltä kurkoilta. Jos tulee välimaksuja, niin otetaan set-mainausta kiinni, jos ei, niin kipataan. Tuli yksi maksu, otetaan kiinni. Nelosessa kurkoilla kiinni, floppi ohi, niin ei sitten sinne enempää panna rahaa. Ja jos pläädin oli set-mainata, niin aina näissä on houkutus ottaa kiinni ja floutata ja muuta, mutta muistin, että Elpelon ei hirveästi niitä ässiä tykkää sitten kipata kuitenkaan. Torspo heittää jo arviota vai? Et ole vissiin hirveästi seurannut valmennusta, kun noin optimistisen arvion vetäset. Mutta miinus 30 ja EV miinus taala. Kiitos arviosta, heitäkää nyt muutkin. Katsotaan, miten hyvin te olette seurannut valmennusta. Koska silloin, kun me siirryttiin PLO-kymppiin, mä kerroin tilanteen. Ja kuten huomaatte, niin ihan hirveitä stäkkiä ei ole pöydässä. Nelospöydässä kaura tepi. Meillä on rattaat open enderi. Otetaan maksu. Et jos sillä on väri, niin me nyt hävitään sille rahaa, mutta kun me sökötetään, me saatetaan saada siltä buffiturnissa. Ja kun se sököttää turnin, niin mun mielestä pitää jo suojella, että jos joku random ylipari tai random taskupari ja river parittaa, niin sehän menee meistä ohi. Ja kun se sököttää flopin ja sököttää turnin, niin eipä siellä väriä ole juuri koskaan. Just you 3-bettaa. 3-bet oopista, jono ässä, että meillä on yksi ässä kädessä, niin luotetaan ässä-blokkeri ja painetaan sisään. Otetaan pikku riski lopussa, Vihu vaan maksaa, jolloin mennään kaikkiin floppeihin sisään. Ja siellä on jätkä ysi tällä kertaa. Onneksi voitetaan puolipottia ja voitetaan vaan puolipottia. Joo, Elpelon on pelannut isompaa nyt. Se on täällä pelaa kympissä mittaamassa. Jaa, kello olisi 11. Sanoisin, että pannaan, kun viimeiset, ei tää tästä mihkeä muutu, niin
Niillä on viimeiset hitaat ja katsotaan mitä tapahtuu. Ollaan kuitenkin Vegasin kanssa syvänä ja me nähdään mitä se tekee, niin mä otan maksun tähän 3 bettiin. Jos me osutaan väriin suoraan settiin, niin voidaan saada aika hyvätkin valuen. Shasti painaa 3 bettiä taas. Tällä kertaa mä kippaan, ellei täältä tule välimaksua. Nyt se on sen verran rahaa potissa ja meillä on positio 2 vihuun. Katsotaan floppi. Katoin, että melkein saatiin kvatsit, mutta ei sitten ihan. Ja nyt jos Justy on kova kaveri, niin se reissaa mua ilmalla tässä. Koska se on varmaan ainoa, joka rangissa on ässät. Mut kun me tiedetään, että se 3 bettaa paljon jonoa ja se söpöttää tuohon floppiin, niin mä uskoisin, että se ei välttämättä osaa lukea tilannetta niin, ja se ei tunne mua välttämättä niin hyvin, että se tietäisi, että mä pistän sen 9 pakkaan tossa. Nää tulee seuraava 3 betti. Koko päivä odotettu, että joku 3 pettaisi meitä ja nyt viimeiseen orbittiin tulee joka käteen. Oh my Christ. Ja nyt me ollaan OPissa huonokäsin 3 petatus, että jolloin näistä ei tule maksuja, niin mä kippaan. Mutta jos vaikka nämä molemmat maksaa, niin sitten vedellään jo settiä. Mutta kun ne kippaa, niin pannaan kurkot pakkaamaan. Kato, mikä floppi olisi tullut. Mutta sehän on pelkkää jossittelua. Se taisi olla siinä. Nämä molemmat menee sitauttiin seuraavaksi. $532 kättä. Otetaan sitten tää tästä sammuu ja käsi menee räkkiriin, niin saadaan virallinen tulos. Tossahan se olisi. 104 takkia 22 EV:ssä. Tässä vaiheessa hypättiin PLO 10, joka masentavan suora. Siellä ei tapahtunut yhtään mitään. Yksi iso potti jaettiin. Vai 2 me niitä jaettiin. Tässä on meidän päivä EV. Eipä sekään nyt riemun kiljahduksia anna, mutta tässä on esim. Se iso täyskäsi vastaa kvatsit. Voidaan panna setupin piikkiin. Sitten ollaankin vedetty tuommoista tasasta viivaa. No taas, miltä se näyttää BB:ssä. No aika samanlainen, eipä näissä nyt hirveästi eroa ole. Semmonen sessio. 137 taalaa oli illan alussa, eli tällä hetkellä meillä on 33 taalaa. Ja 33 taalalla me ei kyllä omaha iltamaa saada järjestettyä. Että se olisi sitten PLO-vitosta. Ja siinä rupeaa sitten meikäläisen perjantai, jota aika halmalla lähtemään eetteriin. Ja katsotaan, mitä me keksitään. Kyllähän tuo runin nytten periaatteessa jossain vaiheessa pitäisi kääntyä. Mutta sitä hetkeä odotellessa.
Vaikka ei nyt omaisuutta tänään tehty, toivottavasti saitte jotain irti. Ehkä siellä muutamia mielenkiintoisia spotteja oli, ja Kauriksen kanssa päästiin oikein reaaliaikaista käsihistoria-analyysiä tekemään. Tosin sekin meni väärin, kun en osannut värejä. Mutta. Näillä mennään. Nyt lähdetään perjantain viettoon ja muistakaa omahan MTT-iltamat. Haetaan sieltä Vantaan nostot. Ostakaa osuuksia, niin pystytään lyömään se varmuudella lukkoon mahdollisimman aikaisin. Ja jos käteisomppua jatketaan, niin sieltäkin olisi nyt osuuksia tarjolla. Selätetään Rudi Moulmilla sitten syksyn aikana. Nyt minun puolesta hyvää yötä ja kiitos tästä. Jatketaan harjoituksia seuraavalla kerralla. Moro moro.